Me oltiin just tehty sellainen haasteet, niinku Best Friend Challenge, mikä ikinä onkaan, siis se, niinku, että pitää kertoa... Haluatko tuo mulle kokista? Äiti, älä puhu äiti. Niin. Et mun piti keksiä itsestäni 10 faktaa ja Milan piti tietää ne ja sit päinvastoin tälleen. Me oltiin tehty se vittu... Sun piti kestää 10 kysymystä, sit mun piti vastata. Niin, no, mut kumminkin joo, niin sit se meni vittu, mä poistin, vittu en jaksa selittää, mut se ei onnistunut, kyllä vituttaa. Poistin, koska se on kämmenen vittumainen paskiainen. Niin on, mä oon 10% kuun nopea. Niin me ajateltiin vaan vähän päivittää edes meidän YouTubea silleen, meidän kanavaa silleen, että me niinku näyttäydytään. Ja nyt me tehdään heti uusi video, kun me ehditään, että Milalla on nyt kesällä tosi paljon tekemistä. Niin heti kun me ehditään, jos mä vaikka menen Turkuun, jos mä menen Turkuun jossain vaiheessa, niin me tehdään varmaan siellä videoita. Muuten me tehdään sit, katsotaan, mutta kumminkin, että me tehdään videoita niin nopeasti, kun me... Se oli mutsi. Että me tehdään videoita niin nopeasti, kun me vaan pystytään. Love you! Tilatkaa kanavaa ja hei!